No niin, tervetuloa takaisin kaikki JSTVn katsojat tänne Helsingin Pasilan messukeskukseen, jossa Hearthstone-turnaus on toiseksi viimeisellä kierroksella tältä illalta. Ja vastakkain on äskeisessä ottelussa nähty Life Coach, josta vastaan tulee erittäin kova pelaaja Hojet. Ja no, mielenkiintoinen matsi on edessä. Life Coach edelleen ei pelkää Patron Warrioria ja onkin ottanut sieltä Hojetilta Hunterin pois, joka jättää Hojetille Druidin, Warriorin ja Warlockin, eikä aika samanlaisen lineupin, mikä oli äskeiselle suomalaispelaajalle, eli Mortal P:llä. Life Coach jatkaa samalla, mutta Life Coachilta bännätään pois Warlock, joka oli erittäin hyvä. Ja mistä hänet tunnetaan myöskin, hänet tuntuu aika monesta pakasta, mutta tämä on yksi hänen lempipakkojaan, joten ehkä Hojet yrittää sillä pikkasen horjuuttaa. Tosiaan, voittaja tästä lähtee seuraamaan päivään. Häviäjä joutuu pelaamaan vielä yhden ottelun Mortal P:n seuraavan ottelun voittajaa vastaan. Toivotaan siellä erittäin paljon onnea suomalaisille. Myös toinen suomalainen hävisi ensimmäisen ottelun, mutta ei missään nimessä ole ulkona vielä. Ja toivotaan myös sieltä, että saadaan viimeisen ottelun vähän jännitystä ja ehkä jopa se tähän striimin puolelle. Mutta, mitäs me ollaan odottamassa? Life Coach, number one. Ja Hojet kumminkin siellä solidisti, jos ei top 10, niin top parissa kympissä varmaan pyöreistä ainakin Euroopasta. Joo, erittäin kova pelaaja kyllä. Hoi kanssa tosiaan peruutuspaikalta sai kutsun tänne ja erittäin hyvin pärjännyt, voittanut tosi paljon online-karsintoja ja voittanut yhden ison major-turnauksen Via Game House Cup 2. Vaan itse asiassa Take TV Seed Story Cupin. No, joka tapauksessa jommankumman. Ja Life Coachin peliä nähtiinkin jo äsken. Hojin peliä ei olla vielä nähty. Tää Druid, Warrior, Warlock, erittäin kova line. Ja vastaan Life Coachin Hunter, Druid, Warrior, niin kuin tässä sanottiinkin. Ja tässä on tosi mielenkiintoista huomata, että molemmat jättää tämän Warriorin. Molemmat on varmoja, että voi voittaa sen. Ja tulee tosi mielenkiintoinen matsi kyllä, että kunhan päästään vaan peliin. Että. Joo, kyllä. Siinä mä muistelisin, että Hoi nimenomaan voitti sen Via Game House Cup 2. Ja mun mielestä sitä haastateltiin, tai sitten se laittoi Reddittiin postauksen heti sen jälkeen, että se tykkää mieluummin lähteä ensimmäisessä matsissa mielestäni niin kuin heikolla pakalla lähteä haastamaan. Että niin saatetaan nähdä ehkä se heikoin ensin. No mikä tästä on sitten heikoin? Druid, Warrior, Warlock tätä kyseistä line-upia vastaan. Sitten löytyy pari vähän erilaista pakkaa, koska siellä nyt Patron on auki, Hunter on auki. Hunter oli semmoinen aika mid-range. Toki sitten tullaan siinä, että formaatti on erilainen. Via Gameissähän oli se, että kaikilla pakoilla pitää valmistautua pelaamaan. Totta. Se oli Pick ja Banne, oli semmoinen erittäin pitkä prosessi siinä. Joo. Että ehkä vähän erilaan lähtenyt tähän asennoitumaan. Vasemmalla puolella Hojet ja oikealla puolella Life Coach. Ja niin kuin kuvistakin näkyy, niin pojilla, miehillä vähän ikäeroa. Vaikka Life Coach, mikä on vanha mies, omistaa vaan komian parran. Tällä Kästeri 3 kyllä arvostetaan. Joo, ehdottomasti. Kyllä. Tässä nähdään tosiaan Druidi Mirrori erittäin... varmaan näitä ehkä eniten, mitä kutsutaan niin sanotuksi random matseiksi tässä pelissä. Eli riippuu todella paljon aloituskädestä molemmilla, että kuinka tämä lähtee. Ja nyt näyttää siltä, että sekä Life Coach että HI saavat molemmat. Life Coach saa muutaman innervaten ja coinin alkuun, kun taas HI saa muutaman wildcrowdin, eli molemmat voivat saada todella nopeasti todella isoja creatureita ulos. Niin monestihan puhutaan siitä niin, että kun kaksi Trudea pelaa vastakkain, se kummalla on enemmän innervateja yleensä niin kuin voittaa tämän, kun se pystyy huijaamaan uhkoja pöytään. Asmund Drake ei välttämättä ole se paras target, tietysti antaa korttia 4-4, mutta siellä kyllä olisi ehkä vähän pihmimpiä tarjolla. Ehkä, mutta heti alkuun
minionin saaminen ulos todella tärkeä tässä matchupissa, koska molemmat pelaavat komboon, molemmilla on kiire ja kyllä. Tässä tämä 4-4 uhkaa todella paljon ja HIilla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin ottaa tämä Wildcrowtia. Kyllä. Saa nähdä. HIit on kyllä tosiaan erittäin paljon pelaamme myös online-turnauksia, mitä itsekin tullut selostettua, niin näkee kyllä hänet harva se viikko erilaisissa turnauksissa. Ja siinä mielessä hieno nähdä, että hän tännekin pääsee. Seuraava vuoro. Tänetään nähdä vaan Hero Poweria ja lyödään sillä naamaan. Ja, vai otetaanko Coin Shade? Sulla ei kumminkaan mitään kolmas vuoron muuta peliä ole. Tässä vaiheessa Shade on ihan hyvä saada ulos kasvamaan. Toisaalta se on tosiaan, että kun ei ole toista kolmostroppia, niin seuraava vuoro on hieman awkwardi. Kyllä. Oho, nyt vähän rätisee meillä joku mikrofoni. No, toivottavasti ei hirveän kovalla sinne tule. Toisaalta, jos Shaden saa todella aikaisin kasvamaan, niin tää peli voi loppua hyvin lyhyen. Mutta se on kyllä totta. Jos siihen ei ole vastausta, niin asioita ja tapahtuu. Näin päättelee tosiaan Life Coachkin. Ja Druidin on erittäin vaikea saada tuo Shade tapettua sieltä, että kyllä. Oikeastaan ei taida olla mitään käytännön vaihtoehtoja, että ei. Tässä luultavasti HI joutuu käyttämään yhden keeperin Innervaten ja Wrathin vaan poistaakseen tämän nelosnelosen ja Life Coach voi siitä sitten jatkaa aika vapaasti. Joo. Niin kovin hyvältä näyttää. Tää on vähän tommonen tukala tilanne, että haluaako tässä vaiheessa heittää ton toisen Wild Growthin tonne niinkun, mikä se auttaa, mutta ei se tähän tilanteeseen se oikein. Niin. Sulla ei kumminkaan loppupeleissä ole mitään, mihin sä olet kiihdyttämässä. Niin. Siinä mielessä se on vähän ehkä awkward, mutta se toisellakin puolella toisaalta, jos nyt siellä on kombo kädessä, joka tietysti en ihan vielä tässä vaiheessa se kaikista relevantein, mutta ei siellä kyllä mitään hirveästi muuta pelattavaa ole. Joten Hero Power Go. Tämä keeperi tosiaan ei ole mitään, mitä sä haluat välttämättä pelata nelosella, että nyt Lifebox toivoo tosi paljon, että saa nostettua nyt joko pilotet Shredderin tai no käytännössä pilotet Shredderin varmaan. Joo. Paljastaa oman Shadensä, päättelee, että haluaa tän näkyviin, mutta tää voi olla pieni virhe, koska nyt HI pääsee sen silenssaamaan ja kuten ollaan todettu, Life Coachilla ei ole hyvää peliä seuraavaan, että niin. Onhan tuo kyllä. Siellä on 4. Shredderi on toinen vaihtoehto, mutta Shredderi kärsii siitä, että silloin Life Coach saa sen hyvän keeperitargetin. Niin. Päättää pelata sen kuitenkin, haluaa sen Shaden pois sieltä. Tai sitten jos Shade ei vaihda tässä, niin pääsis rankasemaan. Kyllä mä näen, että kyllä tässä on pakko toi Shade vaihtaa. Joo. Ahaa. Elikkä lähdetäs rollaamaan siihen, että se tulisi joku yhden heltin kaveri sieltä ulos, joka voitaisiin tappaa helposti. Tai pistää Shade siihen. Todennäköistä on, että sieltä jotain tämän tyyppistä tulee. No 2-2, se ei ole se maailman paras vaihtoehto. Nyt pystytään tappamaan Shade pois suoraan, joka ei ole kyllä ollenkaan huono vaihtoehto. Totta kai 14 HP:ssä jo ja vastuulla kompo kädessä. Ai, kun sieltä tulee Thalassaar. Mutta ei voi pelata. Ei vielä voi, mutta ei voi. Mut silleen se trade ja sun vuoro. Haluaa ehkä käyttää jopa Wildcrowtin. Niin. Tai odottaa. Melkein ottais kyllä Hero Poweria naamaan, koska se armori saattaa olla erittäin tärkeä tässä näin. Ja Wildcrowtilla on 2 manaa nostaa korttivuoron 10 jälkeen, kun se ei enää voi kiihdyttää, niin mä ehkä näkisin, että siitä voisi olla kyllä hyötyä kanssa. Se on HI vähän selkä seinää vasta, että koko ajan pitää löytää vastauksia näihin kyllä Life Coachin peleihin, eikä saa niin omaa kenttää tavallaan kehitettyä sitä siinä.
toisaalta, kuten ollaan monta kertaa todettu, Emperor on jotain, mihin on pakko vastata. Niin. Mutta toisaalta, koska Life Coach ei ole saanut minioneita tämän Seidin lisäksi ulos, se luultavimmin tarkoittaa sitä, että siellä löytyisi vaippia tai jotain. Ja jos toi niin. Seid elää vielä yhden vuoron, niin se on erittäin huono tilanne. Ja kyllä. Tämän takia pelataan tosiaan tämä. Ja noniin. Nyt ollaan tässä. Vieläkään ei ole mitään järin hyvää peliä. Big Game Hunter ja... Mahdollisesti, mutta sitten toisaalta, jos on Ragnaros tässä druidilistassa, niin sen melkein haluaa silti säästää. Mm. Mutta se on raskasta jättää, että et pelaa mitään muuta kuin Hero Power Go, koska... Kyllä se melkein pakko tuonne jotain laittaa, muuten toinen alkaa rakentaa sitä boostia ihan tosissaan. Yep. Tietysti nythän siinä käy niin, että siinä kyllä tiputetaan se Talnosar aika varmasti. Joo. Joo, ehdottomasti ja... Luultavasti tehdään tuo trade tosta. Ja nyt tosiaan, vaikka siellä onkin se swipe, siihen menee koko vuoro. Ja se on vihdoinkin semmonen tilanne, että mikäli HJ nostaa mitä tahansa, niin sehän saa vihdoinkin sen temmon takaisin itselleen. Ja... Kyllä. Ja isointa, mitä tässä voidaan tehdä, on silensaa se. Joten... No... Periaatteessa voidaan käyttää Force of Nature siihen, niin removea se, mutta sekään ei oikeasti se on todella, todella se, se on semmoinen, mitä ei oikeasti halua ei. Tehdä. Ei. Seuraavalle vuorolle Life Coachilla on sitten vihdoin toi Ensenta Flore, jolla nostaa kaksi korttia lisää, mutta nyt on tosiaan tempo on takaisin HJ:lla. Katsotaan, pystyykö. Ei oikein löydä mitään. Ei. Vielä on niinku kaksi vuoroa siihen, että tuolta ton Wildcrowtin voi käyttää kortin nostoon. Erittäin vaikea tilanne. Ja... Mutta tässä myös lähestytään sitä tilannetta, että tota, Life Coachilla on sillähän kombo kädessä tällä hetkellä. Se pysyy siellä ja elämät on voijilla tehdä... tässä tilanteessa, niin ei oikein pitkälle pötkitä. Voiko olla relevantti tässä vaiheessa vaipata toi 2-4 ja mennä naamaan tuolla noin? Pitäis joo, aivan varmasti. Pois. Ja tota, saattaa jopa harkita, että pelaa ton tota, keeperin sinne kuitenkin. Vaan että saa pikkusen enemmän board controlia, mutta katsotaan. Päättää säästää. Ja nyt taitaa olla niillä rangeilla jo kohta, että jos olisi pelannut ton keeperin, sen jälkeen kombolla oltais oltu ite hyvillä. Ja sitten tää Loatep saattaa, ei sitä kyllä pidä pelata. Joo, sieltä tulee nyt tää Lore, kaksi korttia lisää. Kaksi Big Game Hunteria Life Coachin druidissa. Aika mielenkiintoista. Ei selkeästi pelkää varlokkeja. Ei. Toivoo, että kaikki varlokit, jotka näkyy, on handlockeja. Ja aika moni on ollut. Ja nyt nähdään, täältä tulee erittäin hyvä nosto tässä Dr. Boomissa. Ja... Ollaan yksi yli kombo juuri ja juuri. Ja samaan aikaan nyt aletaan uhata sitä, että jos itse nostetaan kombo, niin se on taas sitten oma liithal, että... Kyllä. No nyt varmaan lähdetään jollekin Loatheb Big Game Hunter. Joo. Kyllä. Koska se kontestaa. Ja tää on tosiaan, tää toinen Big Game Hunter tulee yllättää hoidilla ihan täysin. Katsotaan ilme. Oletti. Ei värähdä. No se ei kyllä värähdä. Ei värähdäkään ilme. Se on... Ai. Sieltä löytyy ja... Ja ilmekään ei värähdä. Nyt luultavasti nähdään se, että HJ vaihtaa molemmat boompotit tohon 4-2. Ja sit sen jälkeen toivoo, että yksi osuu ainakin kolmella tohon Loateppiin. Ja sit saa puhdistettua pöydän ja... Kyllä. Tuolla kiipperillä ja... Ai. 4 damagea, mutta väärään targettiin. Ja nyt jos tää homma kajahtaa, niin siinä vaiheessa on taas letaalit toiseen suuntaan. Joo. No, pakko yrittää. Se tällä kompo, pitäisi saada. Kompo kummittelee siellä koko ajan. Oh, ja ei, se on ohi.
Wildcardilla Routilla voi nostaa 4 manan maksavan uko, joka ei auta. Ei auta. Se oli siinä. Joo. Valitettavasti näin RNG. Ja kyllä se niinku... Niin kuin tosiaan todettiin, tää on tosi paljon nostoista kiinni. Kyllä. Ja todella paljon tämmösiä pieniä. Erittäin tasainen matchup, joka voi mennä miten tahansa. Yleensä semmonen, mitä pro-pelaaja ei tykkään nähdä. Kyllä. Niinku se on viimeinen matchup, mihin toivoo kuolla, on sen druidimirrori, koska siinä on tosi vaikea saada etua omasta skillistä, vaikka olisi pelannut kuinka paljon. Kyllä. Joo. Mutta nyt tosiaan odotetaan seuraavia, eli Life Coachilla jäljellä vielä Hunter ja Warrior, Hoijilla Druid, Warrior ja Warlock. Ja tosiaan riippuen Life Coachin Hunteri oli hitaampi midrange Hunteri. Erittäin hyvä matchup Druidia vastaan, tai melko hyvä matchup Druidia vastaan. Patron Warrior, Warrior Druidi, aika coin flippi. Hoiji luultavasti haluaa tässä vaiheessa pelata oman Warriorinsa, koska se on melko hyvä matchup sekä Hunteria vastaan, ja että Mirror on aina Mirror, kohtuullinen skillimatchup siinäkin. Ja toivoo sitten saavansa ehkä Warlockin tuon Warrioriin ja sitten Druidilla lopun, mutta joo, saa nyt nähdä tosiaan todella paljon mindgameja tässä, että minkä tekin kukakin valitsee. Warrior vastaan Druid. Kyllä. No, elikkä hoi jatkaa. Ja Life Coach valitsee oman Patron Warriorinsa. Toivoo saavansa tällä nyt voiton, ettei tarvitse törmätä tuohon Warlockiin. Commanding Shout. Kyllä. Joo, Commanding Shout. Ei hirveän yleinen. Tosiaan 2 manan kortti, joka tarkoittaa sitä, että mikään sinun minionisi ei voi mennä alle 1 HP:n tänä vuorona, ja se myös nostaa kortin. Kyllä, ja patronitten kanssa yllättäen, kun annetaan niille niin, kun, niin, että ne pystyy hyökkäämään joka vuoro, ja sitten sen jälkeen palataan tämä, ja sitten yksikin patronin se kopioi pöydän täyteen yhden heltin patronilta vähintään, joka kyllä lähtökohtaisesti on aika ilkeätä, kun yleensä toimii niin, että putsaako pöydän. Erittäin vahva kortti, jos sille tielle päästään. Että... Kyllä, tietysti vaatii paljon manaa, ja sen takia Thalnasaaria pelataan kaikissa näissä pakoissa, jotka pelaa yhtään isompia kretuja, mutta mielenkiintoista lähdetään Innervate ja Piloted Shredder, joka on itse asiassa aika hyvä peli Warrioria vastaan. Kakkosvuorolle erittäin hyvä. Joo. Ja tähän ei eksekutea käytetä, joten varmaan Acolyte of Pain go oli sit semmonen niinku järkevä. Sillä voidaan nostaa kortteja, jos sitä ei treidata. Kumminkin näkisit hoit sen treidaa niinku lähes välittömästi. Luultavasti Life Coach haluaa nostaa tällä Inner Ragella 1 kortin. Niin. Koska muuten Wrath on aika suuri uhka. Kyllä. Ja tässä tosiaan huomataan Life Coachilla Big Game Hunter myös tässä listassa. Ei tosiaan pelkää handlappia ollenkaan. Silti vaikea matchupi Patronille, vaikka pelaa yhtä pikkemästöryllä. Ei käytä. Ei. Vielä ei pannu pois. Katsotaan. Vielä miettii vähän aikaa. Pitäisikö? Yksi kortti nosto ja mennään nostolle. Eli otettiin se sinun vihjaama peli, joka on varmasti kyllä itse nyt tuon noston näki, niin olihan se ihan hyvä. Joo, ja tosiaan varmistettiin, että saadaan siitä ainakin 2 korttia, ei saada ilmaista treidiä Shredderillä. Bratti tosiaan löytyy sieltä. Patron versus Druid matchupi. Sinänsä mielenkiintoinen, että ainoa oikeastaan Patronin matchupeissa, missä patroneiden tekeminen on ehdoton win condition, koska Druidilla on todella todella vaikeeta poistaa esimerkiksi 4 patronin pöytää. Ja nyt ei olla vielä nostettu patroneita, mutta
löytyy... Dead Spice. Joo. Tämä on ihan pätevä vastaus. Dead Fender ja... Oi, joi, joi, joi. Man of Raid. Ja tämähän oli... Tämä kääntää taas koko homman niin kuin päälaillensa. Kyllä, nimittäin nyt sieltä voidaan pelata Big Game Hunter -pöytään, joka on ainut kortti. Ja siis Man of Raidhän nostattaa jokaisen minionin, jolla on eikö se ole Battle Cry? Ei, kun kaikki minionit maksaa kaikki yhden minionit. Enemmän. Kyllä. Yhden enemmän. Kyllä. Tietysti tämä... Itse tämä ei kyllä haittaa Life Coachia kyllä ollenkaan. Toi ei tule kuolemaan tuota varmaan koskaan. Näin niinku vähän sarrassa kyllä se jossain vaiheessa tulee kuolemaan, mutta kyllä se tulee olemaan. Se hidastaa enemmän druidia kuin warrioria. Kyllä. Ja se kaksi vahinkoa vuorossa, niin se ei tunnu läheskään niin pahalta. Se ei ole uhka tällä hetkellä. Niin. Tässä voisi tehdä tai argumentoida, että jos siellä olisi Acolyte of Pain, jolla voisi nostaa lisää kortteja, niin saattaisi nähdä ehkä Whirlwindin käyttö ja nostaa kaksi korttia sillä. Ottaa kolme korttia varmasti, jolloin lyötäisiin Dead Spikella päähän. Mielenkiintoista. Pelaako vaan sitten Gnomis Inventory ja... Passaa vuoron. Joo, kyllä. Tarjoaa tradea. Joo, Hirvendi sen verran tärkeä efekti, että... Nyt voidaan koitata vuorolla 5 luotepulos. Tai sitten voidaan vaan treidata suoraan tuo. Luultavasti koinataan luotepulos. Tällä hetkellä nyt molemmat kisaa siitä, että kumpaa tää efekti ärsyttää enemmän. Ja tavallaan se on druidi, mutta tavallaan druidi pelkää, että siellä mahdollisesti on se patronvuoro vielä tulossa ja haluaa ehkä pitää sen siihen asti. Ja sitten sen jälkeen vaihdetaan tää agrolinja päälle, eli lyödään sua vaan naamaa ja katsotaan kauan sä kestät. Seuraavaksi onkin tarjolla sitten Sylvanas ja sen jälkeen päästäs Keeperille tai Valtavalle. Tää on ensimmäinen patron tuli käteen nyt. Maksaa 6 manaa, joten sillä ei kyllä hirveästi juhlita. Todella punaiselta näyttää Varjoodin käsi tällä hetkellä. Joo, erittäin vaikea. Kaikki maksaa aivan järkyttävän paljon. No aseen tietysti saa laittua 2 manalla, mutta sulla on jo ase kädessä, niin sillä ei välttämättä kyllä hirveän pitkälle. Ja tällä hetkellä ollaan 14 elämässä, ja jos lyödään tuohon Loathempiin, joka on se melkein järkevin targetti, niin kuin damage wise, niin silloin ottaa kyllä niin paljon vahinkoa. No, nyt lähdetään Patron. Tosiaan saadaan vaan 2 Patronia, koska Loathempin takia ei pystytä pelata sen enempää. Ja sieltä swipein kautta, kyllä, se on Lethal. Hojet, tasoittaa yhteen. Joo, hojet tasoittaa, voittaa patronit. Ei everyone, ne tuli vähän, juhlimaan vielä, mutta kyllä. Loppu nyt iloin lyhyen. Ja kyllä on niinku ihailtavaa rauhallisuutta kyllä hojetissa. Se sama ilme on ollut tässä koko ajan. Suurin piirtein. Joko siellä ollaan niin jännitystilassa, että ei oikein osata näyttää niin kuin minkäännäköistä tunnetta, tai sitten vaan siellä ollaan pelattu niin paljon turnauksia, että ei niin kuin enää se isoin. Siellä on täys keskittyminen päällä vielä, että kyllä, saattaa olla, että sitä tunnetta näkyy siinä vaiheessa, kun jompikumpi voittaa ja varmistaa paikkansa huomiselle. Kyllä. Ja tosiaan ollaan 1-1 tilanteessa. Molempien pelaajien druidit on poissa, eli meillä on Hunter Warrior vastaan Warlock Warrior. Ja tosiaan tää ehkä pikkusen suosii hoeja, koska joo, Warlock on melko hyvä warrioria vastaan, mutta toisaalta taas sitten ei ehkä hunteria vastaan. Vaikea sanoa. Kyllä, jos minun pitäisi valita näistä kahdesta pakasta, niin ottaisin hojetin listan ihan senkin takia, että jos ja kun tämä on handlocki, vaikka siellä on niitä Big Game Huntereita, niin silti ainakin oma kokemus on se, että se pärjää suhteellisen hyvin. Edelleen Patron Warrior matchup on vähän sellainen, että... Jos me oletetaan, että toi Hunter saa nyt vaikka voiton tuosta Warlockista, niin sitten Life Coachin pitää kuitenkin voittaa vielä Handlock ja Mirror. Joo. Omalla Warriorilla. Kyllä.
No, siellä Hojet lähtee ainakin liikenteeseen Warlockilla. Ja vanha kunnon handlock-kaverihan siellä on. Toisella puolella Life Coach on omalla Warriorilla liikenteessä. Eli tää ei ole ollenkaan huono matchupi Hojetille. Itse asiassa Hoi näköjään pelaa Two-lockia. Vanha kunnon. No niin. Yllätyslokki. Warlocki, Patron Warriori on itse asiassa jonkun verran favorite Two-ta vastaan. Mut toisaalta täytyy muistaa, että tähän Warrioriin on tekhattu Big Game Hunteria, on tekhattu Commanding Soutia. Kortteja, jotka ei ole hyviä tässä, mutta on erittäin hyviä handlockia vastaan. Nyt kun näkee tän näin, niin lähteekö Frothing Berserker pöytää coinilla? Se on aika yleinen peli. Koska sinne on jotain pakko saada ja se on se kaveri, joka pystyy jonkun verran niitä hakkaamaan pois. Mielenkiintoinen, kun ei nähty mullikaneet, mitä se on mullikoitu pois. Jos siellä on nomis, neljä ensimmäistä korttia, jotka on ollut aloituskädessä, niin ne on tosiaan jossain vaiheessa, niin kun ne on joko pidetty tai mullikoitu. Mä epäin, että se on mullikoitu. Ehkä toi patron pidetty. Mut jos siellä ei tosiaankaan tiedetty, että tää on suulokki, koska siellä en usko, että olisi pidetty. Nyt saattoi mennä Life Coachin pasmat vähän sekaisin, pitää miettiä asiaa uudelta kantilta. Ja ei, pistetään vaan passia ja sit sen jälkeen aloitetaan se on armoton moukuttaminen. Joo. Tässä vaiheessa luultavasti nähdään Direwolf ja Voidi. Voidi olisi kyllä ehkä järkevin. Yritän muistaa, että mikä Voidi on mikäkin. Voisi Volleri on toinen. Tää on Void Valkkeri. Ei Volkkeri joo, se on Volleri on tää toinen. Ja sit tossa on Void Terrori. Aivan niinku kaikki on vain Voidista. No, voi. Tämän jälkeen ainut huono puoli tässä pelissä oli se, että nyt käytettiin toinen Creeper ja Warrioria vastaan sä et halua tehdä sun Void Terrorista valtavaa, koska sieltä löytyy se hyvinkin helppo vastaus. Varsinkaan tämän pelin jälkeen, jolloin löytyy vielä aktivoija sinne. Voi vai Void. Niin. Toisaalta sä myös haluat noista 1-2-sista, 1-1-sista eroon aika äkkiä, vaan sen takia, että siinä vaiheessa kun tullaan tähän... Oi. Nyt olisi tarjolla isoa Void Terroria. Mut en usko, että lähtee. Ei välttämättä, joo. On niin riski. Onko tää, kumpi olisi kovempi? Direwolfi ja Argent Surgentti vai? Argent Surgentin haluaa luultavasti säästää siihen, että tekee jonkun tradin. Et tässä nähdään luultavasti Direwolf täppi. Lähdetään täppäämällä ja katsotaan sitten, jos sieltä ei tule jotain. Lähtee riskillä. Tää on... Joo. No joo, semiriski. Joo. Ja tää on aika yleinen peli. Lähdetään siihen, että Warriorilla täytyy olla tuo Execute. Jos ei ole, niin Warrior tulee ottamaan hyvin paljon damakea. Ei ole. Ei ole Executea, ei ole Big Game Hunteria. Big Game Hunteria Life Coach ei edes paljastanut viime pelissä, että... Kyllä. Ja toi 8-9 todella uhkaava nyt tällä hetkellä. Ja todellakin. Ei halua vielä tässä vaiheessa, todellakaan ei haluaisi käyttää tätä akseakaan mihinkään, koska täytyy saada noita patroneita ulos. Onko se nyt sitten vaan goali, cool ja sitten hero power? Vai ei, Nomis Inventor nostaisi kortin, se voisi nostaa sulle vastauksen. Se on ehkä se järkevin, koska jotain pitää löytyä. Okay. Harkitsee, että pelaa Commanding Soutin, ottaa kortin, katsoo mitä saa ja pelaa Koulin. Estää muutaman damaken, mutta... Ei. Ei kyllä, joo. Kierretään, katsotaan. Battle Rage ei riitä. Tapetaan pikkumiehet pois. Noin. Sinne jää vaan yksi. Joo. Ja nyt koska taunttien ohi ei voi hyökätä, niin vaikka tuolla on vaan 3 HP:tä, niin se tulee suojelemaan kaiken ton 8. Kyllä. Ja nyt luultavasti nähdään tap.
ihan ensimmäisenä toivoo Oulia. Jos ei saa, pelaa luultavasti tämän Nerubian ekin 0-2-2, joka kuollessaan spavnaa 4-4. Joo. Ja... No. Aika jännä, ettei ota sille sitä yhtä damagea, joo, mutta ehkä sillä ei ole hirveästi väliä. Edelleen vastauksia etsimässä Life Coach. Ei löydy. Katsotaan, mitä tästä löytyy. Käsihän muutenhan ei ole kovin huono. Siis tuossahan on kaikki komponentit paitsi Talnesar. Jos Talnesarin nostaa seuraavalla vuorolla, niin on suhteellisen hyvillä. Et siinä mielessä, jos vaan tämä ensimmäinen vyörytys päästään pysäyttämään, niin tilanne voi kääntyä erittäin nopeasti taas Life Coachin joo puolelle. On tätä Tulokkia vastaan hyvinkin yleinen, että... Ja sieltä löytyy. Ja näkee Hoi puree hieman huultaan siinä. Joo. Ja selkeästi, varsinkin kun on pelannut pitkään, se huomaa heti, jos joku kortti nousee niin sanotusti pakan päältä. Joo. Ja se tuntuu aina yhtä pahalta. Ja nyt Life Coach on yhtäkkiä erittäin hyvässä asemassa. Kyllä. Koska nyt kun toi iso creature ei enää uhkaa, on erittäin vaikeaa saada enää uudestaan boardia, koska kohta me saadaan iso kasa patroneita, jonka jälkeen Chu joutuu tekemään niin kuin jatkuvasti 1-1 tradeja, ja sillä aikaa Warrior voi kerätä lisää HP:ta, kerätä lisää kortteja ja sitten lopettaa pelin, kun itse tuntuu siltä. Oh, brawli! Tämä on tämä, mitä ollaan kanssa nähty Patreon Warriorissa palattavan nyt one-offina viime aikoina, joka on ainakin maanantai-turnauksia, kun on oltu kästäämässä, niin on osoittautunut erittäin kovaksi kortiksi, koska joo, kukaan ei, no one expected. Roolihan siis tekee niin, että koko kenttä menee yhteen tappelukehään ja vain yksi selviytyy sieltä, eli siinä voi kääntää koko pelin taas puoleen tai toisena, mutta se saattaa taas kääntyä niin kuin huonoksi omalle puolelle. Kyllä. Koska se nimenomaan yksi selviää, se voi olla kummalta puolelta tahansa. Kyllä, sattumanvarainen creature selviää. Mutta monesti kun vastassa on monia creatureita, niin silloin se niitä poistuu, vaikka sinne jäisi yksikin, niin se on ihan ok. Kyllä. No niin, sitten katsotaan, mitä pystyy tekemään hän. Ei tää nyt huono käsi ole missään nimessä. Ja tästä voidaan kehittää, mutta edelleen toi Voidwalker alkaa olemaan suhteellisen vaarallinen, koska siihen pystyy Peter nyt juoksemaan ja näin hankkimaan äärettömän määrän vahinkoa. Tietysti ympäri voidaan pelata sillä, että annetaan sille niin vielä Arguksella +1/+1, mutta valitettavasti tulee kuolemaan sitten. Ja vaikka Direwolf viereen, sekin niin on yksi vaihtoehto, niin se yhtäkkiä onkin. 3-4, jep. 3-5, mutta... No. Lähdetään taunttilinjalle. Joo, on hyvä. Pelataan tauntti, uudistetaan pöytä. Ja nyt on 10 damagea pöydässä, kysytään mitä sulla on. Valitettavasti ja... siellä on brawli. Siellä on brawli, siellä on mahdollisuus tehdä patroneita. Patronien tekeminen tässä vaiheessa... siellä on 2 patronia, se ei kyllä itse asiassa kuulostaisi niin huonolta. Pistät patronin, hyökkäät kerran, nostat pari korttia Battle Rageillä ja sen jälkeen homma alkaa näyttämäänkin jo paljon mukavemmalta. Joo, ihan selkeästi Life Coach on nyt niin sanotusti ohjaajan penkillä tässä matchupissa, että ainoa mikä tässä Life Coachia varmaan hiukan pelottaa on se, että mitä tuolta voit Koolerista voi tulla. Sieltä voi tulla jotain tosi isoja demoneja ja Life Coachilla oli jo kerran aika suuri ongelma yhden tämmöisen ison demonin kanssa ja kyllä. Pelaa vaan. Oho, aika solidi pelaus. Ei lähe ees treidaamaan. Joo. Hoi nostaa toisen Defender of Arkuksen. Nää on erittäin tärkeitä kortteja ehdottomasti tässä matchupissa ja Hoi puolestaan nyt pelkää seuraavalla vuorolla sitä, että nähdään tää
Warzone Commander Patron hyökkäysaseella, jolloin saadaan kaksi patronia, jotka voi molemmat hyökätä. Mutta mä luulen, että tässä vaiheessa HJ:n on vaan pakko niin sanotusti mennä all in ja pelata luultavasti Jugglerja Taunt tai Direwolfia Taunt. Saa kolme taunttia, jotka kaikki... Joo. Saa neljä taunttia, jotka kaikki on semmosessa HP:ssa, että niistä ei patronit kasva isommaksi ja... Tässä nyt annetaan Brawlille vähän syöttiä, että... Nyt juostaa niin paljon kyllä Brawliin, että ei mitään, mutta sä et voi odottaa Sitä Brawliin. Ei odota. Niin. Joo. Se on se juttu. Ja sieltä toinen Warzone Commander ja nyt luultavasti nähdään tää Brawli. Ja tää on kyllä... Nyt kuuluu sään naksahdus kyllä pikkasen sieltä niskarangasta, koska tää on... Jos nyt ei pelata, niin ei pelata koskaan. Kyllä. What now? Sä saat tuhottua vastaan 5 korttia. Tietysti on edelleen, sä haluut sä hyökätä ensin Void Calleriin ja katsoa tuleeko sieltä niin jonkun näköinen iso 5-7 Chargeri. Ei haluta ei katsoa, näköjään. Mennään ei. Vaan. Let's roll the dice, kuka jää henkiin? Halutaan tosiaan säästää toi aseen virvindi luultavasti ja... Hello. Ollaan 15, se on vielä vähän alhaalla. Voi tulla jotain... 10 on mitä pelätään tällä hetkellä, elikkä voidaan tippua jopa 3 tämän vuoron jälkeen, jos aivan täysin oikeet kortit osuu kohdille. Itse asiassa jopa voidaan kuolla, mutta se on äärimmäisen epätodennäköistä. Aika lähelle päästään. Lähelle päästään kyllä, elikkä nyt nähdään apusive. Tän 5 manan dropin erikoisuus on 5-7, eli erittäin iso mörkö, joka voi hyökätä välittömästi, kun pelaat sen, mutta kun pelaat sen, pitää heittää 2 korttia kädestä pois. Mutta tietysti hyvä puoli, jos se on ainut kortti sun kädessä, niin käsikortti on hirveän vaikea heittää pois. Ja nyt tosiaan... No niin. Erittäin alhaalla ja... 6, se ei ole 7, eli tohon ei osu kyllä patroni... Tai toi... Nyt on pakko mennä patroilemaan. Joo. Joo, ei Big Game Hunteri auta tohon. Ei. Mut riittääks? Saa... Kyllä, saa clearattua. Saa clearattua kaiken ja jää luultavasti vielä jotain, mut siinä ollaan sitten, että seuraava Doomcardi on HJ:lle lethal. Kyllä. Todella jännittävä tilanne taas. Kuten aina näissä agropakoissa, niin kuin tässäkin, niin huomataan, mennään todella lähelle aina. Noin, nyt nää 2 patronia saa hyökätä. Ja tässä nähdään tosiaan tämä, miten tämä homma toimii. Joo, nyt näitä monistetaan ja... En ihmettelis, vaikka nähdäis Hellfire tässä juussa, se on harvinaista, mutta niin. Niitä näkyy joskus ja tästä tosiaan huomataan, että 2 pääsee hyökkäämään naamaankin, että se on seuraavasta nostosta kiinni. Kyllä. Tämän takia Grim Patron Warrior on erittäin kova, nimittäin vuorossa. Se vaan kääntyy. Ja vielä 1 nosto ei saada. Ei, joo. Ja... No se on teoreettisesti, voit pysyä hengissä, jos heität tosta noin Implosionin Grim Patroniin. Mutta me tiedetään, että siellä on toinen Warzone, toinen Patron, että se oli tässä. Life Coach siirtyy 2-1 johtoon. No niin, voit sitten tehdä vielä tyylillä. Noususta pakan päältä. Everyone get in here. 2-1. Mutta tiukalle se laittoi jälleen kerran. Nyt tosiaan Life Coachilla jäljellä enää hänen hunterinsa. Nyt kun me tiedetään, että tässä on tämä Chu Warlock on midrange hunteria vastaan erittäin hyvä Kyllä. lista. Koska Chu Warlock saa paljon pieniä minioneita, mikä tarkoittaa, että ei esimerkiksi freezing trapeista ei saa hirveästi valueta. Ei.
Hunterilla, niin kuin ollaan jo monta kertaa todettu, todella vaikea clearata montaa minionia kerralla. Sanoisin, että 60-65, ehkä jopa 70% Zhulle, riippuen vähän listoista. Ja tosi mielenkiintoinen matsi tulossa. Ja sitten nähdään, mä uskoisin, että Hoi ottaa tämän Warlockin uudestaan, haluaa pelata sen tohon Hunteriin, ja sen jälkeen ottaa ton Warriorin, mikä on enemmän 50-50 tohon midrange Hunteriin. Sen verran piti sanoa vielä, hashtag ISHS15, niillä voi ottaa kysymyksiä tänne näin, ja tosiaan Kattille terveisiä, että on erittäin loistavaa lähettää täältä Hearthstone. Toivottavasti kaikki, että nauttinut tästä näin, nimittäin erittäin hyviä pelejä on nähty ja 2 päivää vielä tämän jälkeen jäljellä. Ja toivottavasti sen jälkeen nähdään lisää tulevaisuudessa. No niinpä, toivottavasti ei jää tähän, nimittäin mielellään täällä istuskelee ja katsoo näin loistavaa maailmanluokan Hearthstonea. Mutta nyt nähdään, kumpi pelaajista, tai ratkeako jo tämän pelin jälkeen, kuka on päivässä numero 2 ja niin sanotusti rahoissa kiinni. Aloitus käsi. Life coachilla ei ole huono. Knife juggleri heittää pois. Nyt siellä pelataan siis selkeästi. Onko siellä otettu Warrior sitten vastaan? Nyt en näe, kun tässä starting handi on just silleen sopivasti peittää tämän. Onko, onko se Warlock? Kyllä Warlockia epäilisin, että sinne olisi kyllä on se Warlock. On. Warlock on valittu, joo. Ja... Noniin. Elikkä sillähän päästään. Päättää ottaa ton pois. Haluaa, haluaa löytää tosiaan niin mahdollisimman tämmösiä niin kutsuttuja sticky minioneita, elikkä semmosia, jotka jää pöydälle. Kyllä. Sen takia ei halua tuota Knife Chuckleria, haluaisi mieluummin Haunted Creeperit. Kyllä. Tää Mad Scientist todella hyvä, mutta mitä luultavimmin nähdään Silence heti nyt, koska joo, se yhden trapin value on todella paljon, ja vaikka huvittaisi aktivoida toi... On whisky, mutta no... En tiedä sitten toisaalta... Se on aggressiivinen, mutta mä epäilen, että siellä toivottiin... Että siellä ei toista, mutta siis tää voidaan silen saa ja sit sen jälkeen treidaa pois, kunhan hyökätään ensin vaan. Kyllä, näin. Ja nostaa takas käteen. Toi ei itse asiassa ois kovin huono kortti pelata 3:lla. Ei. Ei todellakaan. Ja se yllätysmomenttihan siinä vähän meni nyt, tietää, mut erittäin paljon, erittäin hyvän näköinen käsi jälleen kerran. Ja tässä nyt ollaan niinku tosiaan just semmosessa tilanteessa, mikä on tosi vaikeeta. Ainoa mikä Hunterille on sanottavaa, että Hunterilta löytyy tää kombo, mitä ollaan nähty tänään jo muutaman kerran, eli Knife Chuckler, Unleash the Hounds. Kyllä. Ja nyt Warlockilta löytyy kädestä tämmönen kortti kuin Implosion, mikä tekee damagea ja sen verran 1-1 impeä pöydälle, mikä tarkoittaa, että toi Unleash-kompo saattaa olla todella todella hyvä. Mut katsotaan nyt, että miten Hoi tämän pelaa. Life coachilta taas erittäin hyvä ratkaisu, turha lähteä tuossa tradeemaan, vaan laitetaan vaan painetta. Nyt voisi melkein ottaa silensä, mutta kumpaan? Otetaanko silensä ja vedetään Imkan-bossilla Pilot Slatterin pois? Se voi olla, saa nähdä. Ja sit se on tosiaan niinku Implosionin hyvä peli, mutta sit kun, jos ja kun se tulee se Unleash-kompo, se on tosi, tosi rankka. Oi. Erittäin rankka tai jää. Ja sieltä hello, tulee hello, vielä... Hello. Ano ja Tron, yksi parhaita, 2 droppeja. 1-2 taunttia, Divine Shield, ja nyt nähdään, nähdään niin paljon. Nyt lentää puukkoja. Totta kai hyökkäys ottaa ensin, koska tää on vaan tiellä. Noin. Joo, ja sieltä ei voi tulla enempää. Saadaan uusi freezing trappi. Ja nyt saadaan mitä luultavimmin tyhjäksi koko pöytä, ellei nähdä ihan älytöntä tuuria hoijilta. Ja... Ei kyllä siis se on kutsuttu juttu. Oi. Näin ikkästi. Tässä nähdään. Tää on se, millä Hunteri voittaa tämän matchupin, ja se on... Siitä on liian vaikea pelaa ympäri, joten se on vaan pakko.
ja tarkistaa, että mikä trappi se on. Ja aivan loistavasti vielä katsoo, että jaha, se on tota, freezing trap, otetaan kaikki pois, ei anta mitään valuja siitä irti. Ja nyt on tää mielenkiintoinen peli, koska Void Caller, sä tarvitset jotain, missä pystyt poppaamaan tuolta noin ton freezing trappin, mutta Hunterilla on jo 5 vahinkoa pöydässä. Eli 2 ukkoa pitäisi saada pelattua tällä vuorolla, mutta mitä jos pelaat tosta kädestä? Erittäin vaikea. Siis mitä tahansa kahta pelaatkin tosta kädestä, niin ne luultavasti kuolee joka tapauksessa. Kyllä. Luultavasti haluaa pelata vaan Void Calleria ja toivoa, että seuraavalla vuorolla vetää Defender of Arcusin ja pystyy sillä lähteä tasoittamaan, mutta todella, todella vaikea tilanne nyt. Toi on toi Knife Chuckler Unleash, semmonen kompo, että se kun tulee, siitä on tosi vaikea tulla takaisin ja noi Freezing Trapit tekee sen, että koska sulla ei ole enää sitä pöytää, niin se on tosi vaikeeta. Myös mahdollisesti toinen Implosioni voi olla hyvä, mutta me nähdään, että täältä löytyy vielä Haimeini, erittäin, erittäin hyvä. Tekis melkein mieli sanoa, että tämän takia Life Coach on maailman parhaita pelaajia, jos sä saat näin hyvää kättä, se on todella hyvä. Kyllä. Totta kai myös niin kuin, hyvin pystyy pelaamaan niin kuin, myös näitä matchappeja, missä on ollut paljon tasaisempi käsi, mutta tässä ollaan huomattu, että Hunter kyllä ehdottomasti niin kuin, voitti tämän noston. Että kyllä. Life Coach tietysti pelaajana vähän sellainen, että hirveän vaikea löytää virheen. Pelaa hyvin myyttisesti, hyvin rauhallisesti, miettii erilaisia. Ja nyt aletaan olemaan siinä, että kohta aletaan tekemään. Ei pelaa mielenkiintoista. Tässä voisi pelata. Jännä, että HE laittoi ton Void Callerin tuonne takaisin. Se on vähän niinku yksi kokonainen vuoro meni siinä, että kyllä, totta, niin. Siellä on just letaali. Mä katsoin, että siellä on 6 manaa, niin ei se niinku, vielä, mutta 7. Yksi kokonainen vuoro meni aivan hukkaan. Joo. Niinku. Toisaalta tosta on niin vaikea nousta takaisin. On. No. Ja se oli tosiaan siinä. Life Coach voittaa 3-1. Life Coach menee jatkoon huomiselle. HJ:lla vielä mahdollisuus tulla takaisin. Pelaa viimeisen matsin. Ilmeisesti Fujitoraa vastaan. Kuulin, että Mortal P on tippunut ja katsotaan muuten tilannetta. Katsotaan vähän noita tuloksia sieltä, niin saadaan kuhan myös kotikatsomoon. Löytyy. Elikkä ai, se näytti tosiaan, kyllä. Mortal P tosiaan tippunut, elikkä HE ja Fujitora. Groupista 6 Powder mennyt jatkoon. Povrovakka. Joo, tippunut sinne meni ja Kufdon kanssa. Myös Kufdoni on tippunut tässä vaiheessa. Että molemmat suomalaispelaajat on jo ulkona. Harmi. Elikkä enää yksi suomalainen turnauksessa mukana ja se on tuolla päälavalla selostamassa. Ja me tietysti kyllä täällä loppuun niin, asti. Niin, no mehän ollaan, mutta meistähän te ei pääse eroon ei sitten millään. Tota, vielä on jäljellä yksi ottelu. Äskeisen ottelun hävinnyt Hojet ottelee, mutta itse meillä taitaa olla, nyt kun ottaa tarkalleen, me taitaa olla groupin, olisiko ollut 7 häviöiden ottelu, nyt ainakin tämmöisen muistikuvan mulla oli. Group 7, eli oliko se, saadaanko nopeasti tuonne kaivettua? Groupista 7, eiköhän siellä on vielä ottelut kesken. Joo, siellä on vielä kesken, että ei osata sanoa yhtään, että elikkä paikka kello alkaa olekin jo jonkun verran, niin edelleen hyvää Hearthstonea on luvassa. Servaottelu aloitetaan mahdollisimman nopeasti, elikkä kun edellinen kierros on saatu loppuun. Nyt hetkeksi pieni paussi ja sen jälkeen illan viimeinen ottelu. Älkää menkö kovin kauas.